Kesäkuun lopun aurinko kohoaa jo korkealla, kun tilan emäntä astelee laitumen halki koira rinnallaan. Hän pysähtyy katsomaan lampaitaan, jotka etsivät varjoa paahteelta. Niitty surisee pölyttäjistä. Kimalaiset, mehiläiset ja perhoset tanssivat ilmassa täyttäen maiseman kesän äänillä. Värikkäät kukat, jotka loistavat kaikissa sateenkaaren väreissä, tarjoavat suojaa ja ravintoa kymmenille hyönteisille, jotka pitävät tilan ekosysteemin elinvoimaisena. Tämä näkymätön työ hiestuu sadon runsaudessa ja pellon elinvoimassa. Vanha lato seisoo hiljaa maisemassa, ajan patinoimana. Sen varjoisissa nurkissa kuhisee elämä, kun lukemattomat hyönteiset ja pikkulinnut ovat löytäneet suojaa seinistä ja kattoparruista. Tämä lato on kuin luonnon turvapaikka, joka tarjoaa kodin lepakoille, sisiliskoille ja linnuille, pitäen tilan tasapainossa. Rantaniityillä laiduntuva lehmälauma pitää kasvuston avoimena, estäen alueen umpeen kasvun. Isäntä tietää, että jokainen laiduntava askel auttaa pitämään niityt ja vesistöt elinvoimaisina. Vesilinnut ja hyönteiset viihtyvät näissä rehevissä rantamaisemissa. Laidunnus on luonnon oma tapa ylläpitää maiseman monimuotoisuutta ja varmistaa kestävän tulevaisuuden. Viljelymaan reunalla kosteikko sitoo ravinteita ja estää peltoa eroosiolta. Tämä on luonnon oma puolustaja, auttaa torjumaan ilmastonmuutoksen vaikutuksia tarjoamalla samalla kodin linnuille ja hyönteisille. Tilan kosteikot, suojavyöhykkeet ja metsäsaarekkeet toimivat kuin tilan salaiset liittolaiset. Ne suojelevat maatilaa. Kun emäntä kulkee pellon laidalle, hän näkee apilapellon, jossa kerääjäkasvit parantavat maata ja rikastuttavat sen rakennetta. Nämä hiljaiset sankarit ruokkivat hyönteisiä ja lisäävät viljelyalueiden vastustuskykyä. Ne ovat osa näkymätöntä ketjua, joka sitoo maatilan elinvoimaiseksi ekosysteemiksi. Tilalla jokainen kukko, hyönteinen ja laiduntava eläin on osa suurempaa kokonaisuutta. Pellot, kukkokerrot, rantaniityt ja ladot muodostavat elävän verkoston, jossa jokaisella olennolla ja kasvilla on oma paikkansa. Emäntä hymyilee tietoisena siitä, että hänen valintansa tukevat tätä monimuotoista elinvoimaista tilaa. Verkostoa, jossa luonto ja viljely kulkevat käsi kädessä, luoden kestävä perustan tuleville sukupolville.